Edelliseen esitykseen verrattuna tämä on vähän tämmöinen spesifikimpi aihe. Mä tässä esityksessä niin otan kantaa sitten samalla hieman muihinkin kuumennusteknologioihin. Että aloitetaan tuossa ensin, että katsotaan vähän kuumennustekniikoita ja sitten nopeaa kuumennusta itsessä. Että laseri on aika nopea kuumentamaan terästä. Sitten mulla on jotakin sovelluksia tuossa meidän käytännön esimerkki meidän omista tutkimuksista ja sitten tämä sama aihepiiriin liittyvää tämänhetkistä tutkimusta käy läpi tuossa ja samalla vähän jatkoajatuksia. Tuossa on sitaattina professori Pentti Karjalaisen tuommoinen. Pentti sanoi mulle jonkun 10 kertaa alakuuralla ennen kuin se meni perille, että kun mä puhuin, että tehdään laserilla sitä tätä ja tehdään induktiolla sitä ja tätä. Mutta kun Pentti sanoi, että se on ihan sama millä sä teet, että tähän nyt riippuu, että paljonko siellä on lämpöä, kuinka nopeasti se nopeaa, miten sä piät sen ja miten sä jäähytät, että sille teräkselle se on ihan sama, että miten se lämpö sinne on tuotu. Mutta sitten kun ajattelet tekniikan kannalta, niin perinteisesti nämä lämpökäsittelyt tehdään uunissa tai on tehty isoille kappaleille. Se lämpö siirtyy sieltä pinnan kautta sitten hittaasti muualle materiaalit. Jos sulla on paksu kappale, niin se pitää olla melko kauan siellä, että se saa homogenisoitua. Sitten vaihtoehtoisina menetelminä voisi mainita laaseri, induktio ja vastustuskuumennuksen. Vastustuskuumennus on kauhean tuttu täällä yliopiston materiaalitekniikan osastolla tuon Klieble-kuumentimen kannalta, että meillä on semmoinen laboratoriomittakaavan tarkka simulaattori, millä sitten vastustuskuumennetta päästään äärimmäisen tarkkoihin lämpösykleihin. Mutta sitten suuremmassa mittakaavassa niin tuleekin taas se ongelma, että jos halutaan tehdä isompia koesauvoja tai pitäisi soveltaa teollisiin sovelluksiin tai muuhun, niin sitten vastustuskuumennus on jonkun verran hankalempi, että vaikka me ollakin nokka-akseleita ja muita autoihin ja kuorma-autoihin ollaan karkastu vastustuskuumennuksilla, niin induktio on melkein siinä mielessä helpompi. Mutta sitten jos ajatellaan paikallisia lämpökäsittelyitä, niin laseri tuo lämmön pinnan kautta, että siinä on oma tuo etuunsa ja haasteensa tässä, että tuossa potilla pinnan kautta. Induktiolla se syntyy pinnan alla näissä pintakerroksissa. Vastustuskuumennuksessa lämpö syntyy sitten tuo kauttaalta, mihin se nyt siinä kohdistetaankaan. Kun mennään tähän laserkuumennukseen, niin lämpökäsittelyt ei ole hirveän yleisiä, jos ajatellaan teollisesti tai muualla. Jos katsotaan tätä karttaa, missä meillä on energiatiheys ja sitten vaikutusaika, hitsauksessa meillä on hirveän suuret energiat, että se on lyhytkestoinen tapahtuma. Leikkauksessa tullaan vähän pienempi energiatiheyksiin, mutta sitten kun mennään oikeastaan sekunteihin ja tuossa pitoaikoissa ja sitten niin tuo pienempi energiatiheyksiin, niin ollaan täällä lämpökäsittelyalueilla. Me ei kuljeteta laseria tälle lineaarisesti niin kuin hitsauksessa, kun me tehdään lämpökäsittely. Se, että jos me tuodaan siihen tämmöinen skannaava liike, niin me saadaan levennettyä sitä aluetta, mutta me päästään myös vaikuttamaan siihen tunkeumaan sitä kautta. Joskus on myös kokeiltu vähän tämmöisiä erikoisempia, mutta toimivia on ollut tämmöinen skannaava liike siinä. Käytännössä mitä se voi näyttää tuolla, kun laboratoriossa tehdään, niin meillä on Nivalassa tämmöinen 4-kilowattinen diodipumpattu laseri. Meillä on lämpötilamittaus siinä samassa yhteydessä. Käytännössä tehdään teräkseen rantuja hallitusti. Että tämä näyte on esimerkiksi särmäyksen menossa. Siis voi tehdä 2 särmää kumpankin pinnalle ja nähdä, että miten tuo on tuo muovattavuus kehittynyt tuossa käsittelyn jälkeen. Tämä on nimenomaan, mitä me tehdään niin passiivista laserkäsittelyä, että me vaan muutetaan sen teräksen ominaisuuksia paikallista. Me ei muokata kuumana, mikä olisi sitten taas prosessina oma. Tämä on tämmöinen kauhean monimutkaisen näköinen sökkyrä. Yhdestä jutusta vaattiin meiltä, että Klieble tosiaan kohtalaisen pienille kappaleille ja vaikeuttaa näytteen valmistusta. Ja tuommoisten laserilla me voidaan esimerkiksi ajaa tämmöisen 5 senttiä leveitä rantuja vierekkäin ja tehdä sitten vaikka Eriksenin testiä. Että tässä tulee yksi esimerkki, missä simuloitiin laboratorioilmiöitä laserilla ja päästiin mittaamaan muovattavuutta sen kannalta, kun laseri mahdollisti tämän leviämään käsitellyn alulle. Ja näistä nyt tehdään vetosauvoja, mikrorakennenäytteitä ja muuta, mutta
se on tämä monesti ongelmana tuo näytteen koko. Sitten laseri on nopea kuumentamaan teräystä. Jos verrataan näihin uunihommiin ja muihin, niin saavutetaanko me jotakin hyötyä siitä, että me kuumennetaan nopeasti, tai aiheuttaako se jotakin haittaa siihen? Onko sitä prosessia kontrolloida tarkasti, että jos toistetaan 10 kertaa samaa käsittelyä, niin onko ne joka kerta samaa? Sitten toisaalta, että jos meillä on laboratoriossa havaittu jotakin tämmöisiä todella erikoisia prosesseja, millä saadaan sitten taas todella hyviä ominaisuuksia, mutta että käytännössä olisi vaikka sillä uuniteknologialla hankala tehdä, niin me voidaan miettiä esimerkiksi laseria tai induktiota, että me voidaan sitten kokeilla sitä vähän isommassa mittakaavassa ja katsoa, että onko siellä perusteita. Esimerkkinä tässä on tuo japanilaisten tutkimuksesta tästä kuumennusnoppeuden vaikutuksesta ja lämpötilasta ja pitoajasta teräksen raekokko. Raekkoon hienontuminen on sikäli kiva menetelmä lujittaa terästä, että se parantaa samalla sitkeyttä, että ainakaan se ei heikennä sitä. Me nähdään kuitenkin tästä ekasta kuvaista jo, että kuumennusnoppeus, vaikutus saturoituu tuossa 400 astetta sekunnissa. Sen jälkeen vaikka on 1000 astetta, niin sillä ei näiden tutkimusten perusteella hirveästi vaikutusta. Sitten on tehty muitakin juttuja, että on ollut 1000 astetta sekunnissa. Näyttää, että se saturoituu tuossa, mutta käytännössä missä laserilla tai meidän induktiovehkeellä kuumennetaan, niin me ollaan tuossa 100-200 astetta. Se suhteellinen hyöty on siinä. Toisaalta on sitten maksimi lämpötilahallinta. Tämä on periaatteessa helppo kaikilla kuumennusmenetelmillä, mutta sitten jos ajattelee, että kuinka nopeasti sä pääset jäähdyttämään sen materiaalisen kuumennuksen jälkeen, niin siinä on monesti haaste. Se on haaste uunitekniikassa, se on myös jatkuvassa induktioprosessissa haaste, mutta tämmöisessä paikallisessa lämpökäsittelyssä se ei olekaan sinällään haaste, kun se lämpö karkaa niin nopeasti sinne muualle levyyn. Sä et tarvi lisää jäähytystä siihen. Mutta sitten jos miettis materiaalitekniikan kannalta ihan tuolle fundamentaalisesti tuota, että teollisesti realistisia valmistusreittejä, niin sitten näitä vaikka havaittaisiin tuollaisia nättejä ilmiöitä, niin se voi olla, että sitä ei ole kovin helppo tehdä tuotannossa. Että esimerkiksi tästä japanilaista jutusta, kun ne tutki tätä, että milloin kuumennus loppuu ja jäähdytys alkaa, niin sitä välistä aikaa, niin ne on tehnyt 0 sekuntia, 0,5 sekuntia, 1 sekuntia, 1,5 sekuntia, mutta meidän vehkeillä me päästään ehkä 10 sekuntia, tuossa ei riitä vauhti. Että mikä on 0 sekuntia sitten, onko se 10 millisekuntia vai muuta. Sitten jos katsotaan näitä varsinaisia sovelluksia, niin laserkarkaisu on tyypillinen pintakarkaisuprosessi. Siinä levyllä itsejäähtymisominaisuudet on kohtuun rajalliset, että esimerkiksi mitä nähdään tästä parimilliselle booriteräkselle tehdystä laserkarkaisusta ilman mitään jäähdytyskeinoja, niin tämä sininen kova piikki täällä on se käsitelty pinta ja sitten meillä on tämä toinen pinta levystä, mille ei ole tapahtunut mitään. Me voidaan laboratoriossa käyttää esimerkiksi tämmöistä vesitankkia, jolloin se jäähtyy se alapintakin ja me päästään käytännössä samanlaisiin kovuusprofiileihin molemmilla pinnoilla. Liikerattaa vaikuttamalla voidaan muuttaa näitä kovuusprofiileja. Tästä näkee tuo vesitankin vaikutuksen lämpökameraa kuvattu, että siellä on kyllä vesijäähdytys, niin se tosiaan sammuu. Se on nopeasti kuljetettu, niin välittömästi tuo rantu ja ilman, niin se jää kuumaksi pitkäksi aikaa. Laserpehmennys ei ole hirveän kaupallinen prosessi, tai ainakaan vielä, että on enemmänkin mahdollistunut, kun lasereiden tehot on kasvanut. Me voidaan tunkia niin paljon sinne teräkseen lämpöä ja lasersäätteellä, että päästään esimerkiksi 6 millisiä levyjä niin käsittelemään läpi asti paikallisesti. Tästä voisi esimerkkinä voisi tuo mainita tuo auton P-pilari. Saksalaisilla on hot stamping prosessi, missä kuuma levy laittaa karkaisutyökaluun ja se muovataan siinä, kun se on kuumana ja selkeästi työkalu jäähytetään, niin sulla se auton P-pilari karkastaa siihen omaan muotoonsa. Mutta sitten niillä on se ongelma, että se on liian luja. Että siihen kun tulee kolari, niin se menee se kuskin läpi, se P-pilari, kun se on joka paikasta lujaa, niin ne pehmentää sitä alaosa. Niin se taipuu sitten se pilari alta ja se menee tuonne jonnekin penkin tykö se pilari, eikä tule kuskista läpi. Ja nyt nykyisellään ne tekee sen työkalun avulla, että sen työkalussa on erilaiset jäähtymisominaisuudet. Että se oli käytännössä jonkun verran ongelmallinen ja ne on miettinyt, että voisiko sen sittenkin vaan laserilla vetää sitä lopuksi sen P-pilarin rannu siihen.
meillä itsellä on tehty just samantyyllisille teräksille, mitä ne käyttää siinä B-pilarissa, niin esimerkkinä tässä 6,5 millin paksuinen levymattiin. Tämä siksi esimerkiksi, kun tämä on jo niin paksu, että kun tehdään yhdellä säteellä, niin näkee tältä lämpöhistoriasta, että alapinta lämpötila saavuttaa yläpinnan vasta tuolla jonkun verran jäähtymisen aikana. Ja sitten jos katsotaan tämä meidän skannaavan liikkeen vaikutusta, missä täällä on tämä musta piste, niin on tosi mielenkiintoinen tämä yläpinnan lämpöhistoria, jos ajattelee astronautin lämpötilaakin, me sahataan käytännössä ylös alas siinä välissä. Nämä oli kuitenkin, että vaikka meillä on hirveän monimutkainen tuo lämpöjakkauma, niin se lopputulos oli hyvä, että tämä paikallisesti lämpökäsitellyn alueen muovattavuus parani huomattavasti ja vetolujuus heikkeni vain 15%. Samanlaisia tuloksia saavutettiin sitten ultralujilla rakenneteräksillä, mutta 10 millin levyllä ei enää onnistunut sitten tuo samanlainen prosessi. Siinä alkaa lämpötilagradientti kasvaa niin kovaksi, että me jouduttiin keksiä eri menetelmiä. Me mentiinkin lämpötila-alueella pienemmillä itse asiassa vain päästölämpötiloihin, että me kuumennetaan toinen pinta tai kummakin pinnat vaan paikallisesti. Ja me kuumennetaan ne sen verran, että me saatiin esimerkiksi tässä tapauksessa noin 30% pehmentymään 0,5 millin syvyydestä se. Ja muovattavuus parani samassa suhteessa kuin edellisessä tapauksessa, mutta murtolujuus pieni, niin enää vain 7%, kun me oltiin niin pieni alue pehmennetty siitä. Että se on sama, vähän sama idea, mitä teräksen tuotannossakin nykyään, että näin on huono särmättävyys, niin sitten me voidaan parantaa vain pintakerroksen muovattavuutta, koska siihen se särmäyksessä kohdistuu se muodonmuutos. Tämä liittyy siihen mun, sitten tämä kolmas sovellus tässä, niin tuo mun väitöskirja, että mun tuo reversiota tutkinut, niin se, sitä on tehty yliopistolla laajassa mittakaavassa monen tutkijan toimesta Kliiblellä. Mutta sitten tuossa mun väikkärin oheessa se on tehty, sitä on tehty myös laserilla ja induktiolla. Eikä siinä ole sille mitään ihmeellistä, se on ihan hyvin toistettavissa ja kontrolloitavissa kaikilla menetillä, millä sitä on tehty. Et se mikä tässä on reversiossa ideana, että austeniittiset ruostumattomat teräkset, ne on melko pehmeitä hehkutettuna. Ne on kyllä hyvin muovattavia ja niissä on sitten, kun niissä on muodonmuutoskykyä, niin ne voidaan lujitusvalsata melko lujaksi. Mutta kun sä lujitusvalsat, sulla tulee anisotropia, sä saat sinne martesiitti ja korrosio-ominaisuudet heikkenee. Ja reversiolla me käytännössä saadaan raikkoon hienoutumisen avulla vastaavat lujuustasot ilman jäännösmartesiittiä ja meillä ei ole samanlaista anisotropia-ominaisuuksia. Esimerkiksi lujitusvalsatun levyn puristuslujuus valssaussuunta on tosi heikko, niin kolaritilanteessa, jos olisi ajoneuvorakenne pitkittäin, niin se on riskitekijä siellä. Lisäksi tämä raikkoon hienontaminen, niin se vaikuttaa väsymismekanismeihin, se muuttaa säröydintymistä ja vaikuttaa sitä kautta positiivisesti väsymislujuuteen. Tuossa mitä mainittiin siinä ihan alussa oli, että tuo laseri ja nämä lämpökäsittely tekniikat mahdollistaa meillä uudenlaisia näytteiden valmistuksia, niin me pystyttiin tekemään esimerkiksi Outokummun tehtäällä näitä Eriksenin kuppitestejä laserilla reversoijulle rakenteille. Tästä nähdään nyt esimerkiksi, että tämä katkoviivalla oleva kaupallinen lujitusvalsattu teräs, niin sillä on tuossa kuppi syvyys suunnilleen 16 milliä, niin sitten meillä on näitä laser reversoituja melkein 800 megapaskelin myötälujuutta, eli selkeästi lujempia, ja niillä on sama kupisyvyys. Olettavasti tuolla on jäännösmartesiittiä ja muuta, mutta tuo hieno rakkeinen, niin ei sillä ainakaan heikommin muovattavuus ole, että siellä ei ole heikkouksia tuollakaan saralla. Nyt mennään sitten näistä laserlämpökäsittelyistä pois, ja että mitä on muuta aihealueella liittyvää tutkimusta menoillaan nyt, tämä on mennyt, niin mä esimerkiksi Nivalassa RPST-projektin seurauksena perustettiin tuommoinen 600 kilowattisen induktiokuumentimeen perustuva lämpökäsittelylinjasto. Ja tätä projektia sitten jatkettiin 2015 tuolla Norfastilla, mikä loppui nyt keväällä. Ja mä perustin ruottalaisten kanssa tämmöisen yhteisön nopeisiin terästen lämpökäsittelyyn. Käytännössä meillä nyt on projektin jälkeen on 3 eri induktiolabraa ja erilaisia laitteita. Nivalassa on tuo iso linja, sitten siellä mä näytän kohta, niin siellä on sitten pienempiä kuumentimia. Lundissa on tehty nyt tuohon karkaisuhommaa varten tämmöinen
erillinen kuumeni, missä meillä kuumennetaan tuo levy aika nopeasti, lähes staattisesti, ja se ammutaan vesitankkiin, niin me päästään sillä sitten näistä pitoaikaongelmista ja näistä eroja. Me voidaan teollisesti simuloida tämmöistä niin kuin lyhyttä pitoaikaa, että saadaan nopeasti alkamaan se karkaisu kuumennuksen jälkeen. Sitten meillä on tämä kolmosyksikkö tässä, niin se on erittäin ohka sille levylle tehty kuume, niin se saattaa tulla Ruotsista meille niin kuin vaan tutkimuskäyttö. Ja se mikä idea tässä on, niin se mahdollistaisi näiden reversiokäsiteltyjen levyjen tuottamisen tutkimuskäyttöön ja myös sovelluksia, että me voitaisiin sitten tehdä ohuena tuommoista levyä ja tehdä siitä esimerkiksi kenorakentetta tai muita jonnekin sähköautosovelluksiin. Taikka sitten näitä seukkina niin ihan putkipalakkien valmistukseen. Mefoxella sitten meillä on tämä kolmas yksikkö, niin siinä mikä on etuna, niin meillä on kuumamuokkaus, meillä on valssaus siellä. Tämä ei ole tuommoiselle 3 senttiä leviälle Rainalle, mutta siinä on kellaimet ja siinä on hirveän nopea linjanoppeus. Jäähdytysyksikkö on tehty myös tätä DQP-prosessia varten, eikä sen voidaan keskeyttää karkaisu sitten. Tällä hetkellä tämä kuvio niin ottaa jatkoprojektia. Että meillä on aika paljon eri työpaketteja kirjoitettu jo, mutta ne on vähän nämä rahakanavat, että saa aika paljon käyttää aikaa, että saat soveltumaan omat hommat siihen hakukuulutuksen teemaan ylipäätään. Sen välillä tuntuu, että jäi asia sitten sieltä vähemmälle. Me ollaan ostettu nyt kesällä tuohon meidän paikalliselle kuumentimelle erilaisia keloja. Esimerkiksi tämmöinen silimukka, sitten palakin sisälle menevä paikallinen kuumeni ja sitten tämmöinen nurkan kuumeni. Näissä nyt on, tämä voi sitten ajatella esimerkiksi kylmävalsatuksi ruostunto austeniittiseksi teräkseksi, missä tämä silimukka tekee sitten meille sen reversiokäsittelyn. Niin meillä on joitakin ajatuksia parhaillaan tähän, että jos sulla on se hitsattu lisäaineella, muokataan se nyt samalla kylmän muokataan ja lämpäätään sitten, niin meillä on käytännössä saumaton lujaputki. Tästä alatupeja esimerkiksi edustaa Suomessa, niin tämmöistä, että heillä on lujimmasta päästä näitä lujia putkiteräksiä ruostumattomia. Niiden prototyyppiteräs on tällä hetkellä 650 megapaskalia myötylujuilta. Niin meillä nyt tuossa omissa on päästy reversiolla helposti 850, mutta me ollaan myös päästy yli 1000 megapaskalia siinä, että se mahdollistaisi selkeästi lujempien putkien. Ja sitten meillä on myös etuja siitä raikkoosta muihinkin. Toinen homma, että mikä on tämä taivutetun nurkan jäännösjännityksen optimointi. Tämä on ihan mun diplomitöistä 2009 vuodelta. Niin ongelma on ollut, että kun sä särmät nurkan, niin sisänurkkaan tulee vetojännitys. Ja sitten kun se on myöhemmässä kuormituksessa, niin et sä sinne paljon tarvitse kuormaa, niin se vetojännitys aukaisee asumissarot sinne nurkkaan. Että se ulkotaive harvoin on ollut niissä ongelma. Ajatuksena, että tehdään paikallinen martensittimuutos sinne nurkkaan pintaan, aiheutetaan puristusjännitys sillä sinne ja parannetta väsymiskestä. Mutta ongelmahan on tietenkin, että meillä on sitten täällä laipassa hitsi. Jonnekin meidän pitää siitäkin siirtää sitten. Tämä paikallinen lämpökäsittely, sä siirrät sitä ongelmaa aina jonnekin. Että jos meillä on nurkka, mikä ottaa vastaan kuormituksen, niin se on helppo siirtää sitä nurkasta pois, mutta sitten on parempi, että siellä ei ole tuolla suoralla osalla seuraavaa jännityspiikkiä hitsissä, koska se pitää silloin sekin siirtää pois sieltä. Tässä sitten tämä i-palakki esimerkki on, että meillä on vain normaali karkaistu hitsi ja hitsiin tulee pehmentynyt vyöhyke, karkea vyöhyke, reunahaava ja näillä sitten aiheutetaan ennenaikainen väsymissärö tuohon. Niin vaihtoehtona on, että pinta käsitellään se reunahaava pois ja lämpö käsitellään se pehmentynyt alue karkaisemalla vähän kauemmaksi siitä, että se kuormitus kuitenkin mekaanisesti tulee tuohon nurkkaan, niin tehdään sitä lujempi, jolloin tuo palakin väsymiskestävyys kasvaa. Näissä kaikissa aina hitsiin liittyvissä jäljikäsittelyissä on ongelmana standardien mukaiset mitoitukset, kun eurokoodi ei ainakaan unoha ikinä sitä hitsiä. Se on siellä ihan, vai tee mitä tahansa, niin eurokoodi katsoo, että siellä on hitsit. Konedirektiivi alla suunnittelija voi osoittaa sen, että se on tuo. Mutta mulla ei tässä varsinaista yhteenvetokalavoa ollut, mutta jos tässä pitäisi jotenkin yhteenvettää, niin
Meillä on ollut yliopistolla poikkeuksellinen nopeisiin lämpökäsittelyihin perustuva laboratorio. Sitä ei vielä hirveästi ole mainosteltu ja ei hirveän laajassa tiedossa ole. Että siellä on mahdollisuuksia myös fundamentaaliseen yliopistotutkimukseen, mutta sitten perustutkimuksen teollisuudelle. Että meillä on paljon teollisia asiakkaita, mitkä käy kokeilemassa vehkeitä. Eilen oli Ruotsissa Lundissa 3 yrityksen kanssa induktiotekniikkaa viemässä eteenpäin. Mutta kilpailijoita on, Japanissa tutkitaan paljon samanlaista, ja sitten Amerikassa tämä Gary Kola ja heidän Flash by Night-prosessi on tänä vuonna perustamassa tai aukaisemassa ensimmäisen kaupallinen pilotti induktiolinja, lämpölläkäsittelylinjasto vastaaviin prosesseihin. Että ollaan periaatteessa kilpailtu koko ajan ajallisesti samoista asioista. Mutta siinä oli tämä muistutus.